Kore jaetaan yleisesti vatsan eri lihaksiin, kylkiin ja sitten alaselkään. Nyt teemme kylkiä. Ja ehkä yksi yleisin kylkiliike on kylkilankku. Ja siihen tänään otettiin myös kierto, joka tietenkin palvelee golfareita tosi hyvin. Kylkilankku tehdään alussa niin, että pannaan jalat koukkuun, jolloin taas se koko vartalon jännite pienenee ja liike on mukavempi kokeilla ja opetella ne yksityiskohdat. Kyynärpää olkapään alapuolella suoraan. Nosto tänne. Käsi ylös. Pidä tiukkana. Liike, mihin se ottaa nyt, on tänne alapuolelle kylkeen. Voit tehdä pitona tai sitten käydä aina liikkeen välissä alalla. Kylkilankkua tehdessä jalat suorana, liike ei muutu muuta kuin että se on haastava. Kylki suoraan ja kierto mukaan. Ja näin, lähdetään tekemään kylkikorea.